Lisätään seuraavaksi asiakkaalle lääkkeet. Valitse luettelosta haluttu asiakas ja paina Valitse. Valitun asiakkaan tiedot näkyvät nyt ohjelman oikeassa reunassa. Lääkkeet-välilehden vasemmassa reunassa näkyvät kaikki taksatietokannan lääkkeet. Kirjoita asiakkaalle määrätyn lääkkeen nimeä hakukenttään niin pitkälle, että se ilmestyy hakukentän alla olevaan ikkunaan. Tuplaklikkaamalla lääkkeen nimeä tai lisään napilla valittu lääke siirtyy kenttään Asiakkaan lääkkeet. Jokaiselle asiakkaan lääkkeelle määritetään päivittäiset ottokerrat. Annosten määrä per ottokerta valitaan alasvetovalikosta. Vapaatekstikenttään voi lisätä tarkennuksen annosteluun, esimerkiksi tablettia tai millilitraa. Asiakkaan lääkekorttiin tulevia lääkekohtaisia tietoja lisätään rastittamalla valmiita tekstilauseita. Valitut lisätietotekstit tulostuvat asiakkaan lääkekorttiin. Niitä voi valita sen perusteella, kuinka paljon ohjausta asiakas todennäköisesti tarvitsee. Valittuja tekstejä voidaan muokata vapaasti klikkaamalla valitun tekstin päältä, jolloin avautuu tekstin editointi-ikkuna. Tämä voi olla tarpeen, jos lääkäri on määrännyt lääkettä käytettäväksi normaalista poikkeavaan tarkoitukseen. Lisää yksitellen kaikki potilaalle määrätyt lääkkeet edellä mainitulla tavalla. Ohjelma tallentaa valitun asiakkaan lääkkeiden lisäykset ja muutokset automaattisesti sitä mukaa kun niitä tehdään, eli erillistä tallennusta ei tarvitse tehdä. Tarvittaessa otettavat lääkkeet-nappi avaa tekstikentän, johon voi lisätä lääkkeitä, joita ei aikatauluteta, esimerkiksi kipulääkkeet.